Nyt on 28. päivä marraskuuta, sunnuntai. Ja niin kuin kuvasta näkyy, niin nätti päivä, aurinko paistaa ja mennään ensimmäisen kerran nyt sit jäätä pitkin mökillä katsomaan, että miltä sieltä näyttää. Oikeettiin tuossa S-Marketin Säyhöllä niin ostamassa vähän makkaraa ja ajateltiin, että jos pannaan pikkasen grilliin tuli ja jos tarkennuttaisiin paistaa makkarat siellä. Riihimäellä oli aamulla 7 aikaan, kun mä nousin ylös, niin 20 astetta pakkasta. Täällä ei ole kuin 12 astetta. Sen puolesta on ihan luonikas keli, ettei ole nyt semmonen paukkupakkanen, että kyllä tässä nyt vielä pärjää. Merjan kanssa ollaan 2 liikkeellä. Eilen oltiin Upiniemessä morjestamassa Aksua ja siellä oli semmonen infotilaisuus ja valmennustilaisuus sitten omaisilla sitä Atalanta-projektia ajatelleet, kun siellä sitten aina ne, jotka siinä lähtee, niin joutuvat olemaan 5 kuukautta pois kotimaisemista. Ellei nyt sit satu, niin kuin siellä vähän toivottiin ja oltiin suunniteltu, että jos ne pääsee semmoisella palvelusvapaalla siinä puolesvälissä sitä komennusta, eli laiva huilaa viikon ja miehistö, sit suurin osa miehistöstä pääsisi sit koton käymään siellä sit talon laskuun, niin semmoista puhuttiin. Täällä ei ole lainkaan niin paljon lunta kuin mitä tuolla Riihimäellä oli. Et se on hyvä, niin on jää päässyt sit kans vahvistumaan, kun täällä ei ole ollut niin kovin pakkasia kuin mitä Riihimäellä. Ja niin sen puolesta ei ole niin kova jäämuodostus, mutta sit tuo, että ei ole jäällä lunta, niin se auttaa. Kohta nähdäänkin tuossa Mustalahden pohjukka, että miten siellä on se lumitilanne tuolla jäällä. Näyttää aika puhtaalta, että kyllä siellä varmaan vahva jää on. Meillä on mukana jääkaira ja tuura. Ja sitten otettiin tommonen pikkainen muoviahkio mukaan kanssa. Ja saadaan sitten vettä ylitte sitten ahkiossa noit meidän makkarat siinä. Ja katsotaan sitten kuinka paksu se jää on. Me ajateltiin, että ajetaan sinne Kuusiston rantaan. Ja siitä on lyhyempi matka sitten se jäämatka. Ja mennään siitä ylitte sitten. Takaisin tulles täytyy poiketa siellä Lindgrenin rannassa, niin katsotaan vähän, kun Lindgrenin mökki on siellä aloittanut talvehtimisen. Ja sitten meidän vene vielä niiltä jäljiltä, kun me Tomin kanssa käytiin, niin se oli vissiin marraskuun 2. päivä, kun me oltiin hakemassa sieltä kamppeita Tomin kanssa. Ja silloin siellä on viimeksi käyty. Eli tuotiin silloin aggregaattia ja jotakin muitakin työkaluja pois. Mut nyt sit vielä siellä on ehkä jotakin petivaatteet, semmoista kun voidaan tuoda talveksi suojaan tai pesuun kotiin. Niin, ja sit voidaan laittaa vähän niitä petivaatteita puomin päällä siellä verannalla, niin pysyvät kuivin sit talven ylitteen. Ei täällä kyllä tosiaankaan paljon lunta oo, et ei oo tarvinnut aurata vielä kertaakaan tätäkään tietää. Et auton jäljet on kyllä, mutta ei lumi haittaa yhtään. Täältä ihan se peli näkyy tossa tiellä. Hiukan on kuoppasta ja möykkystä ja tie. Katsotaan sit kuinka niin tää kuvaaminen onnistuu siellä, kun lähdetään sitä ylätietä ajamaan sinne Kuusiston päin, kun se on melkein sit vielä möykkysempää. Täytyy ajaa hiljaa vaan, niin kyllä tästä sit pärjätään. Siellä jo puitten välistä Sorkalahti vähän vilahti. Nätiltä näyttää nyt, kun aurinko paistaa, niin se näyttää siniseltä, näytti tuolta, että ihan niin kuin olisi kesää. No niin. Tässäkään ei ole yhtään lunta oikein.
Kyllä sieltä Tomi sanoi viikolla, kun soiteltiin ja puheltiin, että joku se tuttu oli sanonut, että on pilkkimiehiä jo Sorkanlahdella. Oliko sitten hevosmiesten uutistoimisto, kun semmosia ilmoitteli. No niin, kyllä täällä on ihan kesäkeli ajella. Mä muistan viime talven, kun oli lunta ja jäätä ja oli vähän semmoista jännää, että jäädään kiinni tänne, kun oli niin pahat maisemat silloin lumen takia. Oli sitä lunta niin kamalasti. Tässä on ihan kesäkeli nyt. Tuohon pääsis vielä suppilovahveroit hakemaan. Taitaa olla jo nuo sammaleet jääs niin paljon, ettei sieltä enää mitään suppilovahveroja löydy. Ja täälläkin joku käynyt on, mutta en tiedä onko Manu käynyt. Kun on Kuusisto Keijo oli viime viikolla, eikö eilen käynyt just kun mä soittelin sille, niin Keijo oli eilen käynyt ja lämmittänyt takas tulta ja kyllä Manullekin näyttää, että sinne on menty, mutta ei ihan tuoreita jälkiä ole. Voiko aurinko paistaa niin nätisti tonne puihin? Oikein nätti talvipäivä on. Ei täällä nyt Kuusistokkaan paikalle. Pannaan tohon auto vaan niitten parkkipaikalle. Ja mä käännän ton nokan vielä ton, jos saatais vaikka rönriä sieltä vähän näkyviin. No kyllä sieltä pikkasen näkyy. Mun täytyy varmaan vaihtaa paristot.